No, hyvää iltaa, arvoisa rouva presidentti, arvoisat kutsuvieraat. Tervetuloa tänne viihtyisään Hatanpään kartanoon peruskysymyksien äärelle. Hän on tohtori professori Pekka Tuttava näennäisyyden instituutista, eli Global Innovatiin Toijala. Ja me käydään ohjelmasta poikette pari tuntia läpi perusasioita. Sen jälkeen me vetäydytään soluihin, tunkeudutaan hervantaan yhteen yksiöön. Tullaan takaisin, puretaan solut ja sitten pari tunnin johdannon jälkeen me mennään niihin innovatiivisiin ratkaisuihin, joita me ollaan tutkittu teatteria ja teatterikesää. Nyt 6 kuukauden ajan, niistä pelkästään 4 kuukautta ylitöinä. Eli te tulette saamaan aika huippuinstrumentteja omaan toimintaympäristöön.